hyvät sotiemme veteraanit, Rukajärven suunnan veteraanit, hyvä yleisö. Tässä itse asiassa on kaksi orkesteria yhdistettynä tällä kertaa näin kesäaikaan. Siinä on Lieksan nuorisopuolin orkesteri, joka on vaimoni orkesteri. Hän on tällä hetkellä virkamatkalla. Ja sitten siinä on tuo oranssipaitainen osasto Lieksan senioripuoliorkesteri, jota minä viikoittain johdan. Ja pistettiin näin hynttyyt yhteen varmistaaksemme, että saamme riittävän kokoisen puhallinorkesterin tähän arvokkaaseen tilaisuuteen. Minä olen tuon äskeisessä puheessa mainitun Karjalan sotilassoittokunnan päällikkö ja kapellimestari vielä muutaman kuukauden ajan. Tänään niitä viimeisiä soittoja tuolla Kontiorannassa tehdään jäähyväiskonsertti prikaatimme sidosryhmille. Alkaa kello 14 siellä sotilaskodin rannassa. Kiitän, että saimme olla mukana tässä tilaisuudessa tuodaksemme oman panoksemme tähän. Arvoisat veteraanit, kenraalit, hyvä juhlayleisö. Niin kuin näkyy, niin Lieksan kaupungin taskusta löytyy erilaisia voimavaroja. Se on suunnaton voimavara, että meillä on oma orkesteri omalla paikkakunnalla. Ja Rukajärven suunnan historiayhdistyksen puolesta olemme todella kiitollisia, että saimme teidät tällä Rukajärven hengessä talkoilemaan meille musiikkia tähän ikimuistoiseen iltaan. Orkesteri on perustettu vuonna 1958 ja nyt kun huomaan musiikkineuvos Erkki Eskelinen, pyydän, on täällä perustaja mukana nuoret. Tässä orkesterita nuorekkaana. Kiitoksia sinulle siitä työstä, minkä olet tämän orkesterin eteen tehnyt. Tosiaan näiden puheessa tulleiden sanojen lisäksi teille nuoret halutaan tänä päivänä antaa muistoksi kirja, joka on hyvin erikoislaatuinen. Nuori luutnantti, täällä paikalla oleva Ermei Kanninen, oli Rukajärven rintamalla. Ja hänen mielitiettynsä Helsingissä. Ja lähes päivittäin tapahtui kirjeenvaihto. Kirjoitettiin kirjeen. Ja nyt jos muistan oikein ja ymmärsin oikein, niin rouva Kanninen oli säilyttänyt nämä kaikki 193 kirjettä. Ja luovutti ne sitten vasta, oliko vuonna, tai paljasti, että ne ovat tallessa. Niin sangen myöhään. Ja näistä kirjeistä on sitten koottu kirja Rukajärven luutnantti. Vain Rukajärven osuudesta. Joo, Rukajärven osuudesta. Ja tämän kirjan haluamme luoduttaa ja suosittelen lukemaan teitä nuoret. Siinä on läpileikkaus kahden nuoren elämästä vaikeina Suomen historian hetkinä. Olkaa hyvä ja tulkaa nouluun. Tulkaa sitä mukaan. Tosiaan sitten. Kenraali Kanninen.